Oikein hyvää iltapäivää kaikille mun puolesta. Terveisiä Lappeenrannasta. Okei, yleensä me käytän aina manuaalisesti, mutta katsotaan kuinka tämä onnistuu. Eli työskentelen Lappeenrannan teknisessä yliopistossa tietojohtamisen professorina. Meillä on ollut 10 vuotta siellä sellainen ohjelma, missä me koulutetaan aikuisia, jotka täydentävät opintoja maisteriohjelmassa työn ohella. Ja sitten me myös tehdään tutkimusta tällaisiin tietojohtamiseen laajasti, kehittämiseen, innovaatioihin, verkostoihin liittyvissä kysymyksissä. Ja eräs teema, josta puhun tänään, on luottamus. Ja se on sellainen, josta mä oon ollut kiinnostunut jo pitkään, itse asiassa melkeinpä 20 vuotta. Ja mä luulen, että mä teen töitä tämän parissa vielä hyvin, hyvin pitkään jatkossakin. Tämä otsikko on Luottamus on taitolaji, mikä mulle annettiin. Ja miksi se nyt sitten olisi kiinnostava ilmiö tänä päivänä? Sehän on hyvin arkinen käsite itse asiassa, luottamus. Kaikilla meillä on kokemuksia siitä, mitä se nyt on. Mutta itse asiassa silloin, kun mä rupesin tutkimaan sitä, niin mä olin jonkinlainen outolintu ja erässä tällaisessa teknologiajohtamisen seminaarissa, niin amerikkalainen professori sanoi mulle, että Kirsi-Maria, why do you study trust? You just need a bunch of lawyers. Mutta tänä päivänä se tilanne ei ole enää se, ja itse asiassa myöskin juridiikassa tutkitaan ja tehdään jopa väitöskirjoja liittyen luottamukseen. Eli nähdään tällainen lainsäädännön ja sopimusten ja luottamuksen yhteispeli, mikä nähdään tärkeänä. Ja tietysti vielä teollisoikeudet tulee tähän tänä päivänä. Mutta voisi sanoa, että se on kiinnostava ja tärkeä sen takia, että silloin kun meillä on epävarmuutta, meillä on kompleksisuutta, on ihmisiä, joilla on informaatiota, toisilla ei ole sitä täydellistä informaatiota, yhä enemmän kyse on tietopohjaisesta toiminnasta ja se tiedon ja osaamisen merkitys korostuu. Tieto on polkuriippuvaa, se on hajallaan, se voi olla hiljasta ja kokemusperäistä, mikä tarkoittaa sitä, että kukaan ei enää ole oman alansa seppä ja taitaja yksin, vaan työ tehdään projekteissa, verkostoissa, se tehdään julkisella sektorilla, julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin yhteistyössä, toivottavasti, vähän viitaten tähän teidän edelliseen keskusteluun. Ja silloin siinä tulee tietysti se, että kun toimitaan yhdessä, ollaan riippuvaisia niistä muista ja kun ollaan riippuvaisia, siihen liittyy myös riski. Ja silloin luottamus on olennaista, jos siihen toimintaan liittyy riski. Jos ei liity riskiä, niin luottamusta varmaankaan ei tarvita, mutta on vaikea kuvitella sellaisia työelämän tai liike-elämän tilanteita, mihin ei liity minkäänlaista riskiä. Ja sitten jos tätä jotenkin vielä tähän isompaan kuvaan tai tiedon rooliin, inhimilliseen pääomaan pyrkii kytkemään, niin voi ajatella sillä tavalla, että jos inhimillinen pääoma, tätäkin tietysti eri tutkijat näkee monella tavalla, mutta jos se koostuu tietopääomasta, siitä tiedosta, osaamisesta, koulutuksesta, työssä hankituksesta, kokemuksesta, niin sen lisäksi siihen kuuluu tällainen sosiaalinen pääoma ja tunnepääoma. Ja sosiaalisella pääomalla yleensä tarkoitetaan juuri luottamusta, verkostosuhteita ja normeja, eli yhteisiä pelisääntöjä. Ja sitten vielä tämä tunnepääoma, joka voidaan myöskin nähdä tällaisena sisäisenä yrittäjyytenä, eli ajatus siitä, että jos meillä on hurjan fiksuja osaavia ihmisiä, niin kuin hyvin monessa työpaikassa yrityksessä Suomessakin meillä on, mutta miten ne osaavat, taitavat ihmiset voivat yhdistää sen osaamisensa, tietääkö ne keneltä kysyä neuvoa, onko pelisääntöjä, miten toimia yhdessä, luotetaanko, että uskalletaan kysyä, luotetaanko siihen, että saadaan luotettavaa informaatiota, että myös ne toimijat tuntevat oman osaamisensa rajan. Ja sitten vielä tuo tunnepääoma tai yrittäjyys, eli silloin myöskin se kysymys, että entäs kun tulee niitä ongelmia, lähdetäänkö hakemaan niitä ratkaisuja, löytyykö sitä rohkeutta ja sitkeyttä hakea niitä. Luottamusta tutkitaan paljon, melkein liiketaloustieteen, innovaatio- ja teknologiajohtamisen konferensseissa. Kaikissa puhutaan tänä päivänä jossakin kohtaa luottamuksesta ja sille löytyy yli 70 määritelmää. Mutta yksinkertaisimmillaan se tarkoittaa sitä yksilön tai organisaation kykyä ja halua asettua alttiiksi, kykyä toimia epävarmuuden olosuhteissa, tilanteissa, mihin liittyy riski. Ja se on tietysti valtavan tärkeää. Sanoisin meille kaikille joka päivä erilaisissa kokouksissa, erilaisissa tilanteissa ja miksei myös täällä tänään, että millä tavalla te haluatte olla tässä kokonaisuudessa mukana. Siihen liittyy aina tunne, mikä tekee sen äärimmäisen herkäksi, mutta toisaalta myös hyvin vahvaksi, jos ajatellaan sitoutumista tai ajatellaan uusien asioiden kehittelemistä, luovia prosesseja, mutta mielestäni työelämässä ja liike-elämässä siihen täytyy liittyä aina tietynlainen kognitiivinen arviointi, järki, evaluointi esimerkiksi jo siinä, että onko niillä muilla se osaaminen, mitä tarvitaan. Se on asenne, se näkyy myös päätöksinä ja käyttäytymisenä.
Se on myös sillä tavalla mielenkiintoinen, että siellä on paljon eri alan tutkijoita. Siellä on taloustieteilijöitä, psykologeja, sosiaalipsykologeja, sosiologeja, jotka kaikki on kiinnostunut tästä ilmiöstä. Ja se on myös sellainen ilmiö, että se lähtee yksilöstä, meidän kaikkien kyvystä ja halusta luottaa muihin. Ja uskalla väittää, että se vaihtelee tässä teidän ja meidän keskenkin, minkälainen halu ja kyky meillä on luottaa. Ja sitten se lähtee sinne tiimi-, organisaatiotasolle, analyysitasot nousee aina alueelliselle, kansalliselle ja globaalille tasolle, mikä tietysti on nyt tässä viime vuosien finanssikriisissä hyvin selkeästi nähty. Mutta mun mielestä on tärkeää, että työelämä- ja liike-elämän kysymyksissä me tarkastellaan sitä luottamusta monitieteisesti. Et me tarvitaan näitä eri ikään kuin silmälaseja, millä me voidaan yhdessä ymmärtää tätä ilmiötä paremmin. Ja toinen asia, mikä täällä myöskin on, että se luottamus on tällaista henkilöityvää ja sosiaalista ihmisten välistä tietysti. Mutta aikaisemmin organisaatiossa on myös mitattu luottamusta sillä tavalla, että kuinka ihmiset on halukkaita luottamaan kollegoihin ja lähiesimieheen. Mutta meidän tutkimusryhmässä me on otettu esille myöskin tämmöinen ei-henkilöityvä luottamus. Eli millä tavalla te voitte luottaa oman organisaationne strategiaan, rakenteisiin, prosesseihin, esimerkiksi kuinka reilusti ihmisiä kohdellaan riippumatta siitä, kuka se esimies juuri tällä kvartaalilla sattuu olemaan. Eli tällainen henkilöityvä, ei-henkilöityvä luottamus yhdessä on se, mitä esimerkiksi me pyritään mittaamaan organisaatioissa ja jolla mielestäni on myöskin yhteiskunnassa merkitystä. Ja todella se on siinäkin mielessä kiitollinen teema tutkijan näkökulmasta, että se liittyy vähän kaikkeen. On vaikea ajatella jotain työ-liike-elämän aluetta, mihin ei sisälly riskejä, missä luottamuksella olisi mitään merkitystä. Ja sitä tutkitaan myös hyvin, hyvin monenlaisilla eri alueilla, johtamiseen, tiimityöhön, asiakassuhteisiin, teknologiaan, palveluihin, jopa ekosysteemeihin liittyen. Ja meillä on tämmöinen kansainvälinen tutkimusverkosto, jossa on eri alan tutkijoita ja myöskin tavataan säännöllisesti ja nyt meillä on myös lehti, joka on pelkästään keskittynyt tähän, vaikka monella muullakin alueella sitä tutkitaan. No sitten miksi se on nyt tällainen näin perustavaa laatua oleva asia, niin se liittyy aina yhteistyöhön, ihmisten väliseen kanssakäymiseen, se liittyy sitoutumiseen ja kommunikaatioon. Ja tietysti nämä on vielä tämmöisiä rekursiivisia käsitteitä, että ne vaikuttavat toisiinsa. Ja mä oon itse ajatellut sillä tavalla, että jos halutaan ajatella, että me eletään tällaisessa tietointensiivisessä verkostotaloudessa, niin ajattelisin, että tämä sitoutuminen, luottamus ja kommunikaatio yhdessä, ne muodostaa tällaisen yhteistyökyvykkyyden käsitteen, minkä avulla voidaan luoda arvoa. Mutta se on myöskin sellainen, vähän niin kuin on tällaisia piileviä käsitteitä, että me ei hirveän paljon niitä mietitä, me ei hyvin paljon niihin myöskään investoida, eikä ehkä sitä kautta aina saada sitä arvoa tästä yhteistyöstä, mitä me muuten voitaisiin saada. Taloustieteilijät taas näkee, että ne taloustieteilijät, jotka näkee, että luottamus on merkittävä, näkee, että se vähentää transaktiokustannuksia, eli se vähentää vaihdannasta johtuvia kustannuksia siitä, että täytyy etsiä, kuka se toimittaja tai kuka se kumppani oman organisaation sisällä on, eli etsintäkustannuksia, neuvottelukustannuksia, sopimuskustannuksia, valvontakustannuksia, konfliktinratkaisukustannuksia, mahdollisia oikeudenkäyntikustannuksia. Ja toisaalta voidaan myöskin ajatella, että nimenomaan koska se mahdollistaa sen, että ihmiset ja toimijat on halukkaita ottamaan riskin, niin se mahdollistaa sen, että asioita voidaan tehdä yhdessä, voidaan lähteä verkostoyhteistyöhön ja kenties myös suuremman riskin strategisempaan yhteistyöhön. Sitten taas jos ajatellaan, että miten se liittyy tähän kaikkien kehittämiseen, innovaatioihin, niin voidaan ajatella siten, kun amerikkalaiset kollegat tätä on miettinyt niin kuin tällaisena yksinkertaisena prosessimallina. Joskus kun sanoin, että tämä on tämmöinen malli, musta on hyvä, tämä soveltuu kaikkeen ja käytän sitä paljon, että vaikka se on hyvin yksinkertainen, niin he sanoivat, että kyllä he on sitä pitkään miettinyt ja usein tietysti sellaiset hyvät yksinkertaiset mallit onkin hyvin käyttökelpoisia ja vaatii pohdintaa. Mutta jos ajatellaan, että me tarvitaan niitä uusia sovelluksia tai innovaatioita, ollaanpa sitten julkissektorin, yksityissektorin puolella tai omissa organisaatioissa, että me halutaan kehittää oman organisaation toimintaa, niin tänä päivänä se vaatii sitä laajaa ja yrittäjämäistä osallistumista omasta organisaatiosta, mahdollisesti myös ulkopuolelta, sitä jatkuvaa kehittämistä, toimintatapoja, palveluita, tuotteita,
erityyppisiä innovaatioita, ja siihen tarvitaan tiedon luomista ja siirtämistä, mikä ei onnistu ilman yhteistyötä, ja jotta sillä tänä päivänä olisi merkitystä sillä yhteistyöllä, että se olisi todella sellaista, missä ihmiset on halukkaita jakamaan sitä hiljaista ja kokemusperäistä tietoa, omaa näkemystä, intuitia, epäilyksiä, ajatuksia, näkemyksiä niistä signaaleista, mikä voisi olla, mutta mistä ei vielä olla ihan varmoja, niin se vaatii sitä luottamusta. Ja halukkaita kysymään niitä tyhmiäkin kysymyksiä, jotta se keskustelu, jotta se yhteistyö on riittävän vahvaa. Eli tarvitaan luottamusta, se mahdollistaa tällaiset innovaatiokehittämisprosessit. Ja toisaalta tarvitaan se yhteinen fyysinen tai henkinen tila, fyysinen ja henkinen tila, missä tekin olette tänä päivänä. Ja sitten tietysti tarvitaan aikaa, mikä on haaste, millä tavalla se aika rakennetaan tähän tekemiseen. No miten sitten luotettavuutta arvioidaan? Yksilön tai organisaation luotettavuutta. Työelämässä ja liike-elämässä sekin lähtee luonnollisesti siitä substanssista. Osaako toi toinen? Voiko sen tulla tähän projektiin? Onko sillä sellaista osaamista, mitä tähän tarvitaan? Tai se toinen yritys tai julkissektorin toimija, mikä se niiden osaaminen on? Mutta sen lisäksi, vaikka meillä olisi ne kaikki parhaat eturivin osaajat, miten he käyttää sitä osaamistaan? Onko ne ikään kuin lyhyellä tähtäimellä itsekkäästi, opportunistisesti liikkeellä, omaa etua hakemassa, vai näkeekö sen, että tällainen yhteistyö voi toimia vain, jos siinä rakennetaan arvoa kaikille osapuolille? Ollaanko kiinnostuneita, arvostetaanko, pyritäänkö tukemaan myös niitä muita? Eli tämä hyvän tahtoisuus, goodwill, benevolence, käytetään englannissa termiä. Ja sitten mun tutkimuksessa on tullut esille myöskin tällainen identiteetti, eli ketä ne muut ihmiset, ketä ne yksilöt, ketä ne organisaatiot ovat. Koska on vaikea luottaa sellaisiin ihmisiin, joilla ei ole vielä kovin selkeä se oma aikuinen, ei ole tavallaan minkälaisia he on ihmisinä, tietääkö he, tunteeko he oman osaamisensa rajat, tietääkö he, mitä he haluaa, mihin he on menossa, kykeneekö tekemään valintoja, päätöksiä, toimimaan johdonmukaisesti. Ja ihan sama koskee tietysti myös vaikka yrityksiä. Onko siellä mietitty vahvuudet, heikkoudet, onko uskottava strategia, onko johdonmukainen kulttuuri. Jos tänään keskustellaan Pekan kanssa siitä firmasta, entä sitten ensi viikolla, kun se on Maija, onko siellä uusi strategiatarina, uusi tapa toimia vai ei. Eli tämän tyyppiset dimensiot, ulottuvuudet tässä luottamuksessa rakentaa sitä luotettavuutta. Ja tässä tietysti myös on aina se järki ja tunne, mikä vaikuttaa siinä kokemuksessa. Ja se, mikä mulla on ollut omassa tutkimuksessani yllättävää, on se, että ihmiset arvioivat toisten yksilöiden ja organisaatioidenkin luotettavuutta hyvin nopeasti, jopa ensimmäisen tapaamisen aikana. Ja jos näkee, että luottamus on merkityksellinen, tärkeä, Niin jos haluaa rakentaa sitä luottamusta, niin kaikkein yksinkertaisin tapa on luottaa ensin itse. Eli luottaa jonkin verran, asettua haavoittuvaksi, tietyllä tavalla astua se ensimmäinen askel ja antaa sille toiselle mahdollisuus nähdä kommunikaation, arvostamisen, kuuntelemisen, ylenpalttisen kontrolloinnin välttämisen kautta nähdä, että mä luotan siihen toiseen toimijaan, jolloin on vielä hyvin mahdollista todennäköistä, että tämä toinen kunnioittaisi sitä häntä kohtaan osoitettua luottamusta. Ja tällöin voisi syntyä tämmöinen vastavuoroinen positiivinen luottamuksen kehä. Mutta koska maailma muuttuu ja Suomi muuttuu, se suomalainen perinteinen luottamus ja toki tässä luottamustutkimuksessa laajemminkin, se on hyvin paljon perustunut tällaiseen yhteiseen historian samankaltaisuuteen, vähittäiseen tuntemukseen, yhteisiin kokemuksiin. Ja tietyllä tavalla myöskin se on ollut sitä, että ollaan oltu saman kylän tyttöjä ja poikia, me on toimittu fyysisesti samoissa tiloissa, me on hitaasti rakennettu sitä luottamusta ja joskus ehkä me ollaan oltu jopa vähän sinisilmäisen luottavaisia, liiankin luottavaisia, ehkä jopa naiveja. Ja ajattelisin, että olisi hyvin tärkeää, että yhä enemmän, jotta me voitaisiin rakentaa tällaista vahvempaa luottamusta, niin meidän pitäisi nähdä ihmisten lisäksi myöskin ne instituutiot, tämmöinen ei-henkilöityvä luottamus, miten tämä rakennetaan virtuaalisessa ympäristössä, koska kanssakäyminen on hyvin paljon tietysti tänä päivänä kaikkea muuta kuin siinä samassa ajassa ja tilassa työskentelyä, mahdollisesti myös hyvin nopeasti.
ja aktiivisesti tarttua niihin tilanteisiin, missä se luottamus uhkaa mennä. Hyvin paljon joka päivä tapahtuu sellaisia asioita, että jos se ei hoksa ja tartu niistä kiinni, niin sillä voi olla aika iso vaikutus. Ja sitten myös analyyttisesti arvioida sitä toisten luotettavuutta. Et tietyllä tavalla me tarvitaan sitä henkilöityvää luottamusta ja sen tueksi ei-henkilöityvää sekä tämmöistä rationaalista ja tunnetta. Et jos me ajatellaan, että me haluttaisiin tällaisessa monikulttuurisessa globaalissa maailmassa nähdä, että se luottamus on meille tärkeä asia ja sen avulla voidaan arvoa luoda, niin me sellainen perinteinen tuttuuteen ja yhteisen historiaan pohjaava luottamus ja samankaltaisuuteen pohjaava luottamus ei tietenkään riitä. Tässä on sitten tämmöinen Stanfordin yliopiston professori Kramer tässä Harvard Business Reviewssä, niin hän halusi antaa tällaisia vihjeitä ihmisille, jotka miettii, että mitä tämä luottamus on. 7 sääntöä. Tunne ensin itsesi. Oletko hyvin luottavainen vai kenties skeptikko, koska se luottavaisuus vaihtelee. Tunnista se toinen. Kuuntele, kuka ja mikä se on tällaisessa monikulttuurisessa maailmassa. Ihmiset on ikään kuin mosaiikki, kerrostuma. Mistä hän tulee? Kuka hän on? Arvioi sekä virallista roolia että henkilöä siellä taustalla. Aloita varovasti. Ja jos sulla on myös vaihtoehtoja, koskee myös tämän päivän työelämää, niin voit luottaa rohkeammin. Sulla on valinnanvaraa ja mahdollisuus toimia siellä paremmin. Signaloi vahvasti. Jos se luottamus on tärkeä, kerro se, mutta älä hyväksy sitä, että toinen käyttäisi sitä tilannetta hyväkseen. Ja sitten toisaalta, kun eletään muutoksessa, tehdään erilaisia asioita, mihin liittyy erityyppinen riski ja luottamuksen tarve, niin myös analysoi ja arvioi se tilanne uudelleen. Että ei niin, että me niin kuin ikään kuin ajatellaan, että nyt se on rakennettu ja nyt meillä on luottamus tässä yhteistyösuhteessa. Älä luota lepsusti. Sitten mutta vielä kysyttiin, että kaikilta luennoitsijoilta kysyttiin, että mitkä oli nämä näkemykset tästä tulevaisuudesta, mutta tietysti minua kiinnostaa erittäin paljon, että mitä te ajattelette tästä. Sehän on se suola, että kun pääsee erilaisille yleisöille puhumaan omasta aiheestaan, että kuulee, että miten te sen näette. Mutta tietysti mä ajattelen, että jos me ymmärretään se luottamuksen luonne ja dynamiikka, niin tokihan meillä on mahdollisuus ottaa se huomioon niin organisaatioiden kuin yhteiskunnan kehittämisessä. Ja ilman muuta mun mielestä luottamuksella on merkitystä tämän päivän ja tulevaisuuden työssä. Ja vielä multa kysyttiin, että mitä se uusi työ sitten on. No tietysti tietojohtamisen professorina ilman muuta näen, että se on tietotyötä, mutta onhan se myös käsityöläisyyttä, tällaista hiljaista kokemusperäistä tietoa vaativaa osaamista ja palvelua. Että tämä kaikki on varmasti sen tyyppistä työtä, mitä meille täällä Suomessa riittää. Ja toivon, että myös riittää sitä luottamusta. Kiitoksia. Mä oon hirveän iloinen ottaa tämän esille, koska tämä on semmoinen, mitä itse olen miettinyt. Ja mä oon nyt lähdössä kesäksi ulkomaille ja toivon, että mulla on 2 paperia, jotka liittyy juuri näihin ja toivon, että saan kehitellä, koska mä oon ihan samaa mieltä, että siis luottamuksen rakentaminen ensinnäkin se maksaa, se on investointi ja sitten toisaalta ihmiset on erilaisia, meillä on erilaisia tarpeita, tavallaan se kontekstuaalisuus tai tämmöinen kontingenssiajattelu. Että todennäköisesti, jos teiltäkin kaikilta kysyttäisiin, että mikä on teille tärkeintä, että te voitte luottaa teidän esimieheen, niin tästä tulisi varmaan 25 eri asiaa. Tulisi esille. Ja sen esimiehen on siis tärkeää ymmärtää, että mitä juuri te teidän työssänne odotatte siltä esimieheltä, että voitte luottaa häneen tai kun te olette esimiehiä. Niitä on tärkeä tuntea. Eli tämmöinen niin kuin ihmisillä on erilaisia odotuksia ja myös, niin kuin Eli sanoi, eri tehtävissä on erilaisia tarpeita sille luottamukselle. Ja tämä mulla on yksi niin kuin tämmöinen just, että miten eri työntekijäryhmät voitaisiko me ymmärtää siten ja sitten rakentaa fiksummin. Ja toinen on tämmöinen niin kuin luottamus ja erilaiset tietoprosessit. Et on ihmisiä ja on tilanteita, niin kuin sanoit, että on tämmöinen laskelmoiva ikään kuin transaktio, että kun tämä on sovittu ja hyvin selkeä, niin sitten me lupaan tehdä tämän organisaation eteen tämän verran. Tai sitten on ehkä toinen ääripää on just tämmöiset uusien vaikka liiketoiminnan kehittäjät, jos on ihmisiä eri puolilta, jos täytyy olla hyvin vahva luottamus. Eli me tarvitaan näitä eri ulottuvuuksia, sitä kyvykkyyttä, hyväntahtoisuutta, identifioitumista ja miten me rakennetaan niitä, mitä se porukka tarvitsee. Palataan näihin toisella foorumilla. Mukavaa, että olet myös kiinnostunut näistä.
Me voidaan sitten ulkopuolella puhua niistä termeistä, että puhutaanko me epäluottamuksesta, mutta mä oon samaa mieltä tästä asiasta, että tavallaan se analyyttisyys, me luulen, että me haetaan niin kuin molemmat sitä, että riippuen, missä kaikessa me voidaan luottaa. Että joissain asioissa voi, mutta esimerkiksi minun on aika vaikea luottaa, että mä tuun ajoissa tai pidän aikataulusta kiinni, Hanna vähän auttoi mua, että nyt on liikaa kalvoja. Että tietyllä tavalla jossakin voi luottaa ja jossakin toisessa ehkä ei, että pitää tuntea.